Valmentaja Marko Tuomanen, edessä jälleen 3 matsin viikko, josta 2 on kotiotteluita, niin millä mieli suunnataan uusien kamppailuiden kimppu? No, kaikki ajatukset on kyllä ihan huomisessa, että se on tärkeintä, että saadaan hyvä suoritus siihen viikon alkuun, että kamppailupelaamista pitää parantaa ja sitä kautta niin päästään taas tulokseen kiinni. Runkosarjaan tällä hetkellä jäljellä vielä 11 ottelua Kalpan osalta, niin millaiselta asetelmat kevättä varten nyt näyttävät? No, pikkusen tietysti vilkastaa sarjataulukko välillä. Kaikkihan sitä varmaan tekee, mutta todellakin tämä pelin pitää nyt ottaa taas pikkusteppi ylöspäin. Että pikkusen heikompi viime viikko, mutta meillä on pikku lääkkeet siihen huomista varten ja sitä kautta niin lähdetään taas parantamaan. Niin, huomenna tosiaan vastassa Ilves, ollut tällä kaudella hieman vaikea vastustaja. Miten Ilves kaadetaan huomenna? No, siellä on jälleen hyvä joukko vastassa, hyvässä lennossa. Voitti tuossa viime viikon loppuna tärkeitä pelejä. Mutta oman pelin kautta meidän pitää parantaa tosiaan kamppailupelaamista ja sitä kautta sitä energisyyttä peliin ja kaksin kamppailun voittamista nimenomaan, niin sitä kautta päästään tulokseen kiinni. Hyökkäjä Tommi Jokinen, viime viikko oli Kalpan osalta hyvin kaksijakoinen. Tuloksena voitto Ässistä sekä tappiot HPK:lle ja JYPille, niin minkälainen fiilis sulle jää noista peleistä? No, ei tietysti ihan tyytyväinen, että hyvä voitto siihen alkuviikkoon, mutta sitten pari vähän vaisumpaa peliä, tai ihan hyvin pelattiin mun mielestä, mutta ei saatu oikeastaan hallintaa sitten tulokseksi käännettyä, että maalinteko ja viimeistely oli vähän ongelma. Mikä siinä maalinteossa on tällä hetkellä vaikea? No, se on tuolta yläpäästä paljon kiinni, että kyllä siinä niin kuin luodaan paikkoja koko ajan ja niin kuin tilanteita tulee kyllä ja viedään sitä peliä, mutta vähän semmoista päättäväisyyttä ja tylyyttä ja semmoista röyhkeyttä siihen tarvitaan ja vähän tukitoimia paremmaksi. Huomenna taas mahdollisuus avata maalihanat, kun vieraksi saapuu Nirlamonttuun Ilves. Minkälainen vastustaja Ilves on tällä kaudella ollut? No, inhottava vastustaja kyllä, että on hyviä huonoja kokemuksia heitä vastaan, mutta kovasti on siinä playoff-kamppailussa tulossa, kovaa sieltä mukaan vielä ja on paljon hyviä yksilöitä ja pelaa aika liikkuvaa peliä ja muutenkin semmoinen tosi taktinen porukka, että hyvä vastustaja ehdottomasti. Miten Ilves kaadetaan sitten lopulta? No, pelillisesti meillä on ihan ok tekemistä kyllä, että pitää jatkaa sitä ja meidän liike varmasti toimii tässä isossa kaukalossa. Pitää se hallinta vaan saada numeroiksi nyt sitten käännettyä, että tänään hyvää reeniä huomista kohti.